Istu vaan alas. Ole hyvä. No Dave, sulla on pitkä ura takana. Vieläkö luulet, että riittää virtaa yhteen kauteen? Vielä yhteen kauteen? No mietitääs. Mä en enää edes tiedä, mitä se tarkoittaa. Se tietty tarkoittaa sitä, että liityt heti joukkueen mukaan ja aloitat tiukan kuntokuurin. Mä tiedän, että sä luulet tietäis, mitä se oikeasti tarkoittaa. Tiedätkö, kuinka monta kertaa mä oon kuullut sama ennenkin? Kuntokuuri. Vielä yksi kausi. Mitä sä oikeasti haluat tietää? Et onks musta siihen? No onko? Mä oon kysynyt tota samaa kysymystä iteltäni joka ikinen päivä. Monta kuukautta. Viimeiset 30 vuotta fudis on ollut mun koko elämäni. Kaikki kaikessa. Mä pystyn näkemään sen pienen pojan, joka halusi vaan leikkiä ja pelata fudista. Kaikki ne lapsen unelmat ja haaveet. Mä haluaisin puhua sille pojalle. Kertoo, että nauti. Nauti ihan kaikesta. Koska joku päivä se loppuu. Mut mä en pysty. Sitä poikaa ei ole enää olemassa. Oma tää vanha ja raihnainen mies. Vielä yksi kausi. Jumalauta. Mä oon saanut täältä lait kaiken, mitä silloin mulle annettava. Ja antanut sille kaiken, mitä mulla on sille annettava. Eli tee se sun viimeinen sopimustarjous. Ja lakkaa haaskaamasta mun aikaa. No mitä meinaat nyt? No en ainakaan rupea laihuttaa.